oppivuoro, ei opetuspuheenvuoro. Joo, multa pyydettiin todistusta siitä, että miten mä oon tullut uskoon. Ensinnäkin, niin Matti on mun mies ja me ollaan Mustasaaresta, Singstyynkylästä. Ja kun multa kysytään, mistä sä oot kotosin, niin mä yleensä vastaan, että mä en oo mistään kotosin. Mä oon kyllä syntynyt Vaasassa, mutta sitten kun mä olin pieni, niin me muutettiin Jyväskylään. Ja sitten sieltä me muutettiin Turkuun ja sieltä me muutettiin Raumalle. Ja Raumalta me muutettiin Vähänkyröön ja siinä vaiheessa mä menin kansakouluun 3. luokalle ja mä olin oppinut puhumaan Turussa ja Raumalle. Mä puhuin raumagielt, trappulo korko aknal. Eikä ihmiset, en ne kakarat ymmärtänyt mua, ne kaverit ja ne oli ringissä mun ympärillä ja mä olin niin kuin sen aikainen maahanmuuttaja mamu. Sitten äiti oli kaupunkilainen. Ne kaverit keräs lypsykoneen merkkejä. Mä en ollut elässäni nähnyt lypsykoneen merkkiä. Kukaan ei suostunut mulle kertoa, mikä on keinosiementä. Ja siis se oli kaikkea ihmeellistä täynnä se elämä ja mä en kuulunut sinne. Ja se on ollut se tunne, mikä mua on läpi elämän aina seurannut, että mä en kuulu joukkoon. Ja äiti puetti mut hienosti. Mä olin aina erilainen kuin ne muut. Ja äitin niin kuin siskot, mun mummola, kaikki oli Vaasassa. Ja kaikki vaput ja juhlapyhät ja kaikki, me oltiin siellä ja oltiin vapputorilla. Me tehtiin kaikkea, mitä ne muut ei tehnyt. Ja sitten tämä Isokyrö on mulle hyvin tuttu paikka. Mä kävin täällä lukion. Ja lukio oli silloin tuolla puolella jokea. Nyt se on kai tuolla toisessa paikassa. Musta haluttiin tietysti lääkäri. Ja vähintäänkin hammaslääkäri. Ja mua inhottaa koskea toiseen ihmiseen, katsoa sen suuhun ja kaikkia. Siis ei kerta kaikkiaan, se ei sopinut mulle. Ja mä menin sitten vielä jopa pääsykokeisiin. Olisin niillä pisteillä päässyt ja mä en mennyt viimeiseen kokeeseen ollenkaan. Mutta onneksi äiti on haudassa, niin ette voi kertoa sitä sillä. Ja lähdin Jyväskylään lukemaan matematiikkaa, kun en mä tiennyt mitä mä halusin. Luin matikkaa, fysiikkaa ja kemiaa ja mua aina riepo semmoinen tunne, että mä haluan olla vapaa. Kun mä synnyin, niin oli valmiiksi semmoinen, niin kun mä näen niin kun komia ruukku, muotti, malli, minkälainen mun piti olla, että mä tuotan niin kun sitä ylpeyttä isälle ja äidille olla niin kun ne haluaa ja mä halusin olla vapaa. Siis mä inhosin sitä muottia, kaikkea sitä, mitä multa vaadittiin, tulla hienoksi, että ne sais olla leuhkoja. Mä en ollut semmonen. Mä olin aivan toisenlainen. Ja mä halusin tulla vapaaksi. Ja sitten tuolla Tampereella oli tää musikaali Hair, tää hippimusikaali. Se tuli silloin 70-luvulla, tää hippiliike. Ja kun mä sinne menin, niin mä voin sanoa, että se oli mulle kuin uskoontulo. Tommoseksi mä haluan. Nuo on vapaita. Ne elää vapaasti ja tekee mitä ne haluaa ja pukeutuu niin kuin ne haluaa. Ja niin mä rupesin sitten pukeutumaan niin kuin hippiä, olemaan niin kuin hippiä, hakeutumaan kaikkien laitapuolen ihmisten seuraan. Kyllä mä työni hoidin. Mä hoidin asiani aina hyvin. Mä olin tosi tunnollinen. Ei koskaan voitu sanoa, että mä hoitais hommia ja muhun ei voisi luottaa. Mutta mulla oli niin kuin kaksi ihmistä minussa. Heti kun pistin koulun oven kiinni ja työpaikan oven kiinni, niin mä lähdin sinne toiseen jengiin, missä ryypättiin ja istuttiin puistoissa ja maata vasten ja Hietasaaressa. Ja sitten ikävä kyllä tutustuin niihin ihmisiin, kun siellä piippu kiertää ringissä ja poltetaan sitten pilveä. Ja mun mielestä ne vasta olikin hienoja ja vapaita. Noihan on niin kuin aivan vapauden perikuvia. Noi ei pitää tämän maailman laista ja prameudesta yhtään mitään. Ja mulla oli sellainen sisäinen vaisto, että mä en koske mihinkään aineisiin. Mä vaan pelkäsin, että ei siitä ei tule mitään. Että se oli vaan niin sisäinen vahva tieto, että mä olin jengissä mukana ja kuljin mukana, mutta en koskenut mihinkään. Ja siitä porukasta sitten löysin miehen. Asuttiin Vaasassa pienessä talossa Kapsekissa, saatiin 3 lasta, joista sitten keskimmäinen oli poika ja silloin oli kolikki.
Ja kolikki oli siitä, että se huusi yötä päivää. Ja mun miehen tietysti pilvenpolttajan pinna ei sitä kestänyt. Ja äidin rakkaus kestää ihan mitä vaan. Yötä päivää mä kannoin sitä poikaa, ettei se huuda, ettei se loita kramppia ja kipuja mahas. Ja nukkumatta nyt menee viikko ja kaksi, mutta ei mene niin kuin jatkuvasti. Mä rupesin näkemään unia valveilla, mä en enää vaihtanut vaatteita. Jos lapsi oksensi mun päälle, niin ei mulla enää ollut sellaista ymmärrystä, että mä vaihtaisin vaatteita. Mä rupesin elää jossain ihan toisessa todellisuudessa. Ja aina puhutaan, että se on 3 kuukauden kolikki. Ja kun se 3 kuukautta oli mennyt ja se jatkuu, niin mulla tuli sellainen epätoivo elämään, että siitä epätoivosta ei päässyt mihinkään suuntaan, kun se lapsi vaan huusi. Se oli hiljaa, jos mä juoksin niin ravirata oli siinä vieressä ravirata ja pidin sitä vaunossa, juoksin täysillä ympäri. Tai sitten heijasin ja silloinhan musta tuli laiha kuin luuranko, sinne joutunut edes syömään. Ja tämä oli se, siis mä olin seinää vasten, mun elämässä ei ollut mitään ulospääsyä, ei pienintäkään, ja mä olin niin loppu kuin voi olla. Siihen ilmestyi Jumala. Mä jälkeenpäin tiedän, että oli esirukoilijat. Me myytiin torilla teepaitoja ja se oli kivaa hippitouhua. Ei mun tarvinnut siellä oikeasti olla koskaan, niin mulla oli virka. Mutta se oli sitä, mikä mun mielestä oli vapautta ja kivaa. Ja siellä oli kenkämyyjät, jotka ei koskaan puhunut meille, Iris ja Daffa, moni varmaan tietääkin. Ja ne myöhemmin sanoi, että he rukoilee aina kaikkien torimyyjien puolesta. Ja ne rukoukset kanto. Mulla tuli sen kaiken keskellä tarve lukea Raamattua. Ja mä en tiennyt siitä Raamatusta hölkäsen pöläystä. Mun perhe oli hieno, me oltiin käyty kirkossa, komioissa vaatteissa, ja äiti 30 vuotta laulo kirkkokuorossa ja oli seurakunnan kirkkoherravirastossa töissä, mutta se oli sitä kulissia. Vain ja ainoastaan kulissia ja silkkoa sisältä, ja mä kirkkosena kulutin aikaa, että mä tein semmoisia jälkikuvia papista, että kun mä tuijotan pappia tarpeeksi kauan, niin mä näen sitten, mä tuijotan seinässä pistettä, mä näen sen kuvan, mutta kaikki värit on päinvastoin. Ja melkein vieläkin aina se tulee päälle, kun mä menen kirkkoon, että sillä mä sain aikani kulumaan. No mulla tuli se tarve lukea Raamattua ja oli rippiraamattu jossakin siellä, että mä jopa löysin sen. Ja joku johdatus oli, että mä aloittanut alusta, vaan aloitin Matteuksen evankeliumista. Ja sitten tapahtui jotain aivan outoa. Mä tiesin, että se on totta. Mä tiesin, että tämä on totta. Miksei kukaan ole ikinä kertonut mulle, että tämä on totta. Mä olin nähnyt uskonnollisuutta koko elämäni, mutta tämä on totta. Ja mä olin aivan paniikissa, että mitä mä nyt teen. Ja sitten pikkuhiljaa se pojan kolikki siitä hellitti. Ja mä olin aivan nyt sitten sekasin, että mitä mä teen. Mä tiedän, että Jeesus on totta, pelastus on totta ja mä oon kaiken ulkopuolella. Tää on kaikki mennyt multa ohi ja mä oon kadotettu. Sekin tieto tuli, että mä oon kadotettu. Ja Jumala käyttää, ketä haluaa käyttää. Siellä oli yksi vanha hippiystävä, johon mä törmäsin sitten Vaasan torilla. Se istui mettässä ja halusi keskustella ufojen kanssa ja oli kovasti omasta mielestään mahtava. Mutta se tiesi, että Turkuun tuli Logos-laiva. Ja Logos-laivassa on uskovia. Se toi mulla sellaista paperia, että kato, tonne tulee tommosia, mahtavaa. Ja sitten mä ihan oikeasti luulin, että koko maapallon ainoat uskovat on siinä laivassa ja kiertää paikassa toiseen, koska mä en ollut nähnyt ensimmäistäkään. Ja ei muuta, mulla oli auto, jossa oli laturi rikki, mutta ei mitään muuta kuin auto ja kaasut pohjassa Turkuun. Ja siellä sitten Logos-laivan kannella Turun helluntai-seurakuntaan kuuluva Kaarina rukoili mun puolesta, selitti kaikki nämä, miten nämä systeemit menee ja miten uskovia löytyy niin kuin vähän joka seurakunnasta ja näytti mulle tien ja rukoili synnit anteeksi. Ja sitten mä tulin takaisin Vaasaan ja mä olin uskova. Ja Jumala johdatti aivan ihmeellisellä tavalla. Syksyllä, kun mä menin töihin, ja meillä oli koulussa semmoinen opettajahuoneessa pitkä pöytä, ja sen jokaisella oli tuoli Vaasan Lyskalla.
Ja eiköhän mun tuolilla istu joku ihminen. Siellä oli yksi tuoli liian vähän. Ja sit se oli niin kun tää uusi ihminen istunut just mun tuolille eikä kenenkään muun tuolille. Ja no sovittiin tän Tarjan kanssa, että jaetaan tää tuoli sitten yhdessä. Se rupesi sitten varovasti mulle puhumaan uskon asioista ja vähän kokeili kepillä jäätä. Mä olin aina, ootko sä uskova? Oi, ja sitten me oltiin aina fysiikan välinevarastossa rukoilemassa ja se opetti mulle kaikkia asioita, mistä mä en tiennyt mitään ja vei mut kansanlähetykseen ja siitä alkoi uusi elämä. Erosin siitä miehestä ja Jumala johdatti mulle sitten Matin, joka on Jumalalta tilaustyönä ihminen, joka musta huolehtii ja tykkää ja hoitaa asiat ja pitää kuin kukkaa kämmenellä. Mm. Eli loppuviimeiseksi sitten, niin Jumala anto sen levon ja rauhan ja kaiken, että mitään ei puutu. Ja silloin sitten, kun Tarja vei mua seurakuntaan, niin Tarja kuului kansanlähetykseen. Ja kansanlähetyksessä silloin Vaasassa oli Sormusen Jarmo, te olette TV7:ssä nähneet. Mm. Ja Sormusen Jarmolla oli semmoinen puhetyyli ja opetustyyli, että se meni Raamattua läpi jaejakelta. Ja kuinka ollakaan, niin silloin kun mä tulin ensimmäistä kertaa sitten Raamatun kuuloon, niin hän oli aloittanut ja hän meni ilmestyskirjaa läpi jaejakelta. Ja mä jäin koko loppuelämäkseni koukkuun ilmestyskirja. Mä oon ollut 40 vuotta koukussa ilmestyskirjassa ja oon niin kuin omasta mielestäni kyllä aika hyvin saanut sen avattua. Kaikki salat, mitä siellä on. Kun monet sanoo, että ne edes koske siihen, kun sitä ei voi ymmärtää. Mutta kyllä 40 vuodessa niin kuin ehtii sitten, kun tutkii kaikista lähteistä ja suunnista ja eri kielillä, niin on mielenkiintoinen matka ja tämä matka jatkuu. Ja mä en voi mitään muuta kuin kiittää Jeesusta, että hän nappasi mut kiinni sen epätoivon keskellä. Mä en osannut itse rukoilla, en ymmärtänyt. Ja ne torikauppiaiden rukoukset kuultiin. Ja nyt on meillä uskovia lapsia ja 5 lastenlasta. Ja Jumala on siunannut elämää. Ja sitten vielä uusi harrastus, kun Vesa ja kotona kävin silloin ja Matiaksella oli oma kana ja se otti sen syliin. Mä en ole ikinä tajunnut, että kana voi olla kotiellä ja sitä voi pitää sylissä. Onko siitä nyt vuosi aikaa? Maksimissaan 2. No nyt meillä on siellä sitten itse haudutettuja teinikanoja 7 kappaletta ja itse haudutettuja pieniä tipuja 2 kappaletta ja isoja kanoja 4 kappaletta ja tämä on rakas ja ihana harrastus. Että nyt ollaan hurahdettu Jeesuksen lisäksi kanoihin. No niin, kiitos teille ja siunausta teille.